Ja tässä oli hankinnan oppi numero 2. Vaijerin kasaaminen. Juuri kehu, että Ruotsissa oli mukavaa ollut. Näyttää olevan keltainen paita, näyttää olevan sieltä muistona. Kohta lähtee jo jötikkä reikää niin sanotusti. Missä se oli Nokkonen? Tossa ja alihankkija on päässyt takaisin tavallaan niin kuin Pohjanmaalle. Kotosi tuoksuu ja tunnelmiin ja maisemakkaan eivät ole hullummat. Ei totta tosiaan ole saa. Notta noin niin. Mihinä? Meinaat sit laittaa niinku jötikkää reikään tää niinkö? Oiskohan se on mitään tapahtunut?